Joo, moi. Eli mulla loppuu tuossa pari tuntia sitten haaste. Kello on nyt. Tulee 9:30. Tää onkin 9:30 jo. Ja mä oon ihan tyytyväinen. Mä oon taas että näin, se on nyt ohi. Että mutta tiedättekö sitä, että nyt on Jani vuoro päästä suorittamaan tätä haastetta. Nyt kun Jani aloittaa, niin kello on 9:30. No niin, ja nyt oli tosiaan niin kuin meikäläisen vuoro. Me tultiin kaupunkiin äsken linkalla ja joo. Eipä kai tässä mitään lisättävää, vaan onko surat jotain lisättävää? Ei, tästä on vaan tosi eeppinen päivä. Joo. Että niin, hieno ilma ainakin, että se on pakko pistää plussaa. On. Hieno päivä on, mutta ja aika erikoinen päivä. Oo, ja erikoinen viikonloppu on tulos. Joo, ja siis nyt tuli varmistus, että se yksi kaveri tulee. Ja se tekee tämän haasteen huomenna. Joo. Ja siitä tulee kans aika helvetin eeppistä. Että tota joo. Kaikkea mielenkiintoista tulos. Oo. Mut se on tältä erää, hei hei. No niin, ja nyt olis meikäläisen mun eka käyttää ensimmäinen vessatauko. Ja paljonko se kello on? Kello on 10:49. Joo. No niin. Mä käyn tossa. Nyt olis mun ohi sit käyttää toinen vessatauko, niin että tota. Joo. No niin, kello on 13:05 ja nyt me tultiin takaisin sit Sampolaan ja käytiin hakea tossa meidän kaveri messiin ja sit käytiin vielä ruokaakin hakemassa ja syötiin ja juu. Käytiin takaisin täällä. Juu. Joo. Siinä Jani syö munkkia. Joo. Kyllä. Ja kello on nyt 14:19. Puolet jäljellä. Täytyy no katsoa, mitä me keksitään. Meillä on tässä kaveri kylässä ja katsotaan, mitä keksitään, kun ollaan teet saatu juotua. Niin. Ja Jani saa syötyä ton munkkinsa. Tää ei oo sun munkki. No niin, katsojat. Nyt mun olisi aika käyttää kolmas vessatauko. Ja mä paljon kello nyt on? 14:33. Joo, mulla on nyt menossa tässä pihalle, että joo, ei kai, et siinä. Tein joka vessakäynnistä minuutti lisää. No niin, katsojat. Ja tosiaan nyt mä joudun käyttää viidennen vessatauon, josta tulee rangaistus. Eli jos käyttää enemmän kuin 4 vessataukoa, niin sit joutuu 1 minuutin enemmän istumaan tässä. Pitun pyörätuolissa. Mutta eikö sä vois, kun meidän pitäis toinen kaveri saattaa bussiin, niin eikö sä ehtis sen jälkeen? Eh. No äkkiä sitten. Joo. No niin, kello on 19:08.
Mulla on tässä nyt pelattu Gimplee, ulkoiltu. Tämä meidän yksi kaveri lähti jo kotiin. Nyt meitä on enää minä, Jani ja Joonas. Ollaan täällä. Täällä sitten yritetään tässä nyt miettiä, mitä sitten keksittäisiin. Janilla on vielä semmoisia 2 tuntia, 20 minuuttia suurin piirtein aikaa. Vielä ja tosiaan Joonaksella huomenna haaste sitten ja ainakin käydään puuvillas käymässä ja mitä sit keksit? Mitä sit huomenna koko päivä aikaa? Ainakin syödään ja jotain. Mutta niin. Joo. Mä jäädään tämän kännykkä piireilemään näköjään. Nähdään taas. No niin, katsojat. Mutta tosiaan kello on nyt 20.40. Kyllä, eli 50 minuutin päästä soi kello. Ja nyt mun on ihan pakko käydä vessassa. Ja mä saan toisen lisän minuutin niin kuin. Mun on ihan vaan pakko käydä vessassa. Eli se on 21.32. Kyllä. No niin, katsojat. Nyt loppu se meikäläisen haaste. Jumalauta, se oli raskasta. Nyt turvallisessa sohva. Turvallisesti sohvalla. Sano sellaista heippa katsojille. Sä teet tän meinaa huomenna. Niin, tuun tekemään. Joo, mutta se olisi meikäläisen osalta. Moi, moi!